No niin, morjesta vaan kaikille. Kuten otsikosta näette, niin paketteja lähdetään availemaan ja sinne on nyt tullut aika tiukan näköistä lappua jälleen. Siinä olisi Panarinin kortti noista, nyt tommonen aika pirun tiukan näköinen. Sitten on Prime Time ja vaikka kuinka monta, mitkä olisi pirun hyviä, olisi McKinnon ja Ovechkin ja Jack Eichel ja Tavaresta. Jne, jne, jne. Tosin meillä on Ovechkinin 92. Et. Ja sitten totta kai vielä nämä Dynamic Duo-lappuset ja viikon joukkuekin on erittäin hyvä. McDavidistäkin nyt muutama erilainen versio sitten, samoin kuin Ovechkinista. Joo. Mulla on tuolla noita mitä rivalsia, SP-pakkoja, mitä kaikkea sinne on sitten säästellyt, edes muistakaan enää. Muutama tommonen rerollisetti on, ai niin, sitten on nää timanttipelaajan valintapaketitkin ja näin, ja sitten viime kuun niistä keräilylipukkeista niin tein jotain näitä, koska ei riittänyt siihen kultakeräilyhommaan, niin ajattelin, että työnnetään ne nyt johonkin kuitenkin. Tosta noin. Lähetään ja meillä on kyllä niin järkyttävän hyvä tuuri ollut viime aikoina näissä pakettien avauksissa, että saa nähdä, onko tänään myös tuuri kohdallansa. Pakkakalenterissakin on ollut piru hyvää tuuria. David Pasternak tuli ja mitä kaikkea tän tämmöstä. Ja eritoten niissä Rivalsia ja SP-paketeissa, niin niissä on kyllä ollut tosi hyvä tuuri. Oliko se nyt Back Opening 11-12, missä sitten availtiin niitä Rivalsia ja SP-pakkoja. Sieltä aika kovaa lippulappua tuli, ja osa niistä on edelleen mulla tiimissä. Nyt katsotaan tämmönen 83-85 paketti, ja no tähän nyt on siinä mielessä silleen aika turha, mutta tein tämän nyt kuitenkin ihan huvikseen. No, saadaan me sieltä erikoiskortti kuitenkin, että mä ajattelin, että onko nämäkin nyt semmosia, että pelkkiä noita peruslappuja. Mutta ei. Sieltä saadaan Jakob Slavin ja no ei tarvi hirveästi funtsia, että kuka noista otetaan. En tiedä, onko mulla tuolle mitään käyttöä, mutta erikoiskortti kuitenkin. Dynamic Duo. Kelpaa. Ehkä sillekin jotain käyttöä vielä tässä joskus sitten keksiin. Kovaltsukin Ilja sieltä ei aiheuta kyllä oikeastaan minkäännäköisiä hurraa huutoja. Sitten settiä vaan auki. Bowen Byram, Michael Ferland. Siirrä kaikki kokoelmaa ja niitä taisi vielä olla pari niitä settejä kyllä. Sitten muutama tämmönen höpö peruspakka, niin avataan nekin pois. Ennen kuin siirrytään noihin parempiin paketteihin. Tosin, mistäpä sen tietää, tuleeko niistä yhtään mitään, että onko ne nyt sen parempia kuin nämä reerolliset itkeä, mutta pitäis olla ainakin. Antoi sitten normisuterin. Suteristakin on ollut toi Dynamic Duo-lappu. Taispa olla, ellei ihan väärin muista, oliko sit viikon joukkuekortti vai mikä. Skipa taas tosta, Yamamoto, Jannik Weberiä, Kurtista. No ei mitään. Pelkkää tommost settikamaa sitten. Ja, eteenpäin vaan. Vielä Zotto sieltä. Ei yhtään mitään. No, tosin nää on vaan näitä premium-paketteja, että eipä näistä nyt oikein voi sille odottaa. Vedetään tosta skipillä, se tulee David Slemkoa, vähän kolikoita ja Ian Cole, ja siinäpä se. Ei muuta kuin kokoelmaan vaan, ja nyt sitten täytyy vähän fundeerata, että mitkä paketit avataan. Ei voi käydä kauppaa näillä
pystyy käydä kauppaan. Avataan vaikka ensin nämä, että millä ei voi käydä kauppaa. Keitetään nuo timanttipakat viimeiseksi. Pekka Rinne, Ryan Murphy, Justin Browni, Owen Tibettiä. Dylan Larkinin normilappu. Risto Lainen ja oi oi oi, kun puskee viikon joukku, että kyllä. Omaan tiimiin täytyy ottaa sen verran kovan näköinen sankari ja paljonhan on aloitukset. 7-7 kova luistelu, nopeuskin 8-2. Semmonen. Sitten tosta noin. Ja Levisse. No, nyt puskee näitä. Oho, sorry. Pikku ysken puuska. Dynamic Duo-lappuja. Andreas Johnson. Pieni kaveri, mutta on kyllä vikkelä. 94, 93, 93, kiitos, ketteryys, nopeus, tupla SP:llä. Okei. Sitten. Brock Nelson, 81, viikon joukkuekortti. No joo, erikoiskortteja ihan hyvin tullut, mutta ei vielä mitään oikeastaan semmoista niinku maata mullistavaa. Landeskog. Kovaltsukki jälleen. Holden, Antti Raanta. Ryan Callahan, Pulokki. Kiu Seppe ja Erik Gryba. No joo. Täysin settikamaa kaikki nuokin. Mut joo, näistä rivalsipakoista on kyllä tullut ihan hyviä nostoja, niin kuin aiemmin sanoin. Tällä rivalssikaudella en pelannut peliäkään, että ne jäi en oo itseasiassa pelannut NRiä muutenkaan. Muuta kuin vaan sitten kuvannut noita back openingia ja sun muita. Svetsnikovi, Dahlström, McGinn, Danton Hainen, Jurko. Kato, perkele. ES pärisee. 93 on nopeus kuitenkin. Se ei tääkään huonon näköinen lappu oo. Joo, kyllä. Alkaa olla mulla näitä Dynamic Duo-kortteja, niin ihan kyllä kiitettävän paljon. Olisiko mulla tosta noista uusista, niin kuinkahan monta mulla niitä muuten on? Olisiko 5 vai 6? Jotain sellaista. Silleen ihan hyvä tuuri, ettei ole duplicate untradeableja vielä ainakaan puskenut. Mut joo, siitä 86. Parisi. Kokoelmiin vaan ja ei muuta kuin uutta pakkaa auki. Ei tääkään nyt ihan poskelleen kuitenkaan on mennyt. Et vielä on pakettia jäljellä. Noah Hanifin. No niin, nyt tulee sitten tämmönen suteri. Okei. Minnesota miehiä puskee kyllä ovista ja ikkunoista. 90 suterin nopeus. Coasti. Vieläkö tuloa jotain? No joo. Siinäpä se paketti. Sitten avataan nämä ja katsotaan. Täällähän nyt on suuri vaara tietenkin, että sit tulee untradeableina jotain samoja lipukkeita. Ai, Anthony Mantha. Tästäkin olisi ollut Dynamic Duo. Devan Dubnik. Nikolai Ehlers. Kolmas Ryan Suter. Okei. Mielenkiintoista.
San Monahan 83, Pekka Rinne taas. Erik Haulaa sieltä, Nick Smoltz. Täytyy sanoa, että nyt oli kyllä oikeasti aika heikko, et 82 oli paras, joo, Dubnik ja Sutter ja... No eihän, kun saa Monahan 83, meni ihan ohi, mutta joo, kuitenkin 83 noin vaan, niin ei kyllä... Ei tosissaan mikään hyvä. Vielä on yksi pakka näitä rivalspakkoja ja... Vieläkö pystyy jotain täältä EA meille järjestämään? Puol Minnesota joukkuetta kyllä tullut jo. Ossia. Se on Weber. Kotkaniemi, Cogliano. Cam Atkinsoni, Hanifin. Huonolta näyttää. Taas Minnesota miehiä. No joo, tällä kertaa oli kyllä nuo rivalssipaketit, niin... No, heikompia kuin edellisillä kerroilla, mutta en kyllä yhtään toisaalta ihmettelekään, koska kaksi kertaa putkeen niin hyvä pulla kävi, että... Mut sitten, pitkästä aikaa, timanttivalintapaketit ja... mitenköhän edellisellä kerralla, kun mä avasin näitä, niin... taisin saada vissiin aika heikkoja lappuja. Jotenkin muistelisin näin, että ne ei ollut todellakaan mitään kyllä hyviä. Sitä nyt ihan sama, että mitkä ottaa, kun rolliin laitetaan kuitenkin. Sitten Jakob Slavin, Matt Dumba, jälleen Minnesotasta. Mikko Koivu. Ai. Hän varmaan rakentaa kohta jonkunnäköinen Minnesota-tiimi sitten. Miller, Nico Hischier, Victor Arvidsson, Gensel. No joo. Sam Reinhardt, Tsukkare. Ja viittiäs enää joukkuetta mainita. Oliver Björkstrand, Tsukkarello siitä. Joo, mun pitäis kuvata sitten, sieltä tulo Malkkini. Kuvata vielä toi pakkakalenterikin tälle illalle. Tai niinku, nyt kuvaan sen tämän videon jälkeen, mutta huomenna tietenkin vasta julkaisen. Malkkinikin on tullut nyt viime aikoina aika monta kertaa. Mulla on toi perusmalkkini, sitten on spessumalkkinia ja noita normimalkkineitakin, muista edes kuinka monta niitä on, mutta kuitenkin niitä on tullut ihan urakalla. Joo, eli ensimmäisestä nyt sitten parhaana malkkini, 85, 3 pakettia vielä jäljellä. Ai, Herttelin Thomas, John Klingberg. Voratsikin normi. Normilappu, no sitä me nyt ei tietenkään oteta sitten. Robin Lehner, Ryan Getzlaff, Dylan Strome ja Ilja Kovaltsuk. Ja kyllä nyt samoja kortteja nyt sitten pyörittelen. Siitä Hawksin pojat. Tom Wilson, Binnington, Hörqvist. Kyllä nyt on. Ei kyllä kauheasti oo timanttipakoiskaan tuuria nyt sitten. Pierre-Luc Dubois ja Theodore, Mike Hoffman. Okei. Ja joku itse asiassa kirjoitteko kommenttiosioon johonkin videoon vai? Nääh, taas normi Larkkini. Vai Instagramiin vai mihin. Johonkin mulle tuli jotain viestiä, että oli tosi kehnot timanttipaketit, ja eipä se nyt näytä itselläkään kauhean hyviä kortteja täältä tippuvan. Mutta. Ehkä
tästä oli nyt vaan sitten 82 parhaana. Okei. Okay. No, kaksi tuommoista timanttipakkaa vielä olisi avaamatta ja vielä toivo elää. Kyle Turris, Hörqvist sieltä, Kyle Palmieri, okei. Okay. Otanpas vaikka tuo ja sitten vaikka Patrikki siitä. Ja Niklas Backström. No, sieltä tulee mitään helvetti, 99 nopeus. No, tää on kunnon pikakiituri sitten, Saksan mies. Lämäri tarkkuus on kyllä aika kauhea, mutta... Mut 86 kuitenkin. No, mutta tota Backströmiä nyt me ei oteta ihan sen takia, koska... EA trollaa meitä. Koska siellä olisi ollut se sankarimestari Backström, mikäli en nyt olikaan. Keith Jandle, Sam Reinhardt, Justin Williams. Eipä paljon väliä noillakaan silleen, että mitä sieltä nyt valitsee. Kun ei tarvi periaatteessa noita normilappuja edes overallin puolesta ottaa. Otetaan vaikka toi Hartti tosta ja Mattias E3. Noin. Tyson Barrie, Patrick Laine, Travis Konecny. Otetaan Laine ja Tyson Barrie siitä. Vielä olisi yksi paketti. Yksi paketti, joo. Täältä parhaana toi 86 Dynamic Duo pelaaja. Simon joo, antaa olla. Mä oon ihan liian väsynyt lausumaan tommosia. Miten toi nyt noin vaikea oli? En tiedä. Ai. Oscar Cliffbom, Cale Makar, Nino Niederreiter, Brock Besser. Siitä vaikka Makar ja Besseriä eteenpäin. Duchesne, Brady Skei. Ryan O'Reilly. Okei. Okay. Nyt vaikka huvikseen tuosta isoimmat overallit, vaikka ei sille mitään merkitystä olekaan. Thomas Tatar, Mattias E3, Patrick Marleau, Charlie McAvoy. Joo, kyllä tässä huomaa, että hyvin tulee näitä duplikeittejä, kun tota näin paljon näitä pakkoja availee. Niin. Mutta ei se mitään, saadaan paha rolleja sitten tehtyä. Jaa, nyt tulee tämmönen 80-kierros. Kyllä. No, siitä nuo sankarit ja viimeinen rundi, Andrei Svechnikov. Vieläkö voisi tulla jotain? Mihail Sergachev. JVR. Ja viimeinen kortti on... Pum. Mistä muustakaan jengistä? Kun Minnesota Wildista. Otetaan nyt se. Sitten otetaan vaikka toi Sergachev ihan vaikka lihiksen kunniaksi. Noin. Joo, semmoset paketit tällä kertaa. Ei nyt mitään maata mullistavaa, mutta ihan ok-lappua. Ei nyt voi liikaa kummiskaan alkaa valittamaankaan, koska tuuri on viime aikoina ollut erittäin hyvä. Ja eipä siinä. Me nähdään taas huomenna aamulla sitten pakkakalenterin merkeissä.